Ei, morjes, me ollaan täällä Effi-ständillä ja täällä on nuori mies paikalla ja sulla on kädessä tällainen lappu. Mikäs tää on? No, tää on noin kansalaisaloite tekijänoikeuslain korjaamiseksi. Tässä haetaan vähän reiluutta tähän nykyiseen lakiin. Ylitseampuvat rangaistukset vähän pienemmiksi ja sitten opetus- ja tutkimuskäyttö helpommaksi. Mitä se sellainen opetus- ja tutkimuskäyttö helpommaksi tarkoittaa? Eikö ne nyt onnistu jo? No, se tarkoittaa sitä, että opettajat pystyisi esimerkiksi luokkahuoneessa käyttämään myöskin uutta video- ja muuta materiaalia netistä ilman pelkoa mistään laittomuuksista tai seuraamuksista, että sillä parannetaan mahdollisuuksia käyttää uutta materiaalia opetuksessa. Eikö ne tällä hetkellä saa näin tehdä? Ei tällä hetkellä saa näin tehdä, kun tämä nykyiset tekijänoikeuslaki kattaa oikeastaan kirjat ja videot ja muut, mutta tämä uusi materiaali, että ei saa esimerkiksi esittää netistä YouTube-videota. Aika tiukalta kuulostaa. Tämän lain pitäisi parantaa sitä. No, tämän pitäisi parantaa sitä, jos tässä muodossa menisi eduskunnassa läpi, niin kuin tietysti toivotaan. Selvä peli. Sano vielä kameran nimi ja mistä päin olet. Arto Teräs Helsingistä. Selvä peli. Tsymppiä aloitteeseen. Kiitos. Ja kaikki.